Heippa! Heippa tyypit! Me ei ollut tämmöisellä vähän kuin retkellä. Meidän löytää mahdollisimman vielä ketunleipiä. Kattokaa, täällä on vähän niin kuin näitä, mutta ne on aika pieniä, niin me ei oteta näitä. Niin, siellä oli aika paljon, mutta pieniä. Tällä korkealla tätä vuotta voisi olla. Tyypit, ne on sitten Ahvenistolla. Ahvenisto on niin hyvä paikka. Tässä on vähän tuoreita, mutta me ei oteta niitä. Me ei voida mennä tämän mäen päälle. Niin täällä on varmaan niitä aika paljon. Niin on, täällä on niitä sika paljon varmasti, koska täällä mäki päällä. Ja tää näyttää aika vetiseltä. Täällä ei just varmaan satanut. Ja sitten ne saa hyvää vettä, niin täällä on varmasti tuoreita. Niin. Ottakaa tyypit. Mulla löydetty vaikka ihan ketunleipää. Ja kaikki nää 3 meidän eka video, niin ne on tehnyt kaikki tässä yhdellä päivällä. Huono juttu on, että täällä voi olla käärmeitä, kyykäärmeitä ja myös hyttysiä. Tässä on esimerkiksi tosi paljon. Mut tässä on vaan pari tämmöistä tuoretta, niin me otetaan ne. Tulkaa. Tuore on niinku sellainen vaalean ketunleipä. Niin. Tumma on sellainen tosi vanha. Niin. Mutta keskimääräinen on sellainen melkein tumma. Niin. Se on ihan ok. Mutta ne vanhoimmat on kaikista kirpeimpiä ja souvereimpia. Niin. Katsotaan. Täällä mäen päällä. Täällä Ahvenistolla. Mäen päällä. Niin täällä voi löytyä jotain tosi hyviä. Mulla on yksi kysymys. Tulkaa. No niin, täällä voisi olla. Tossa on vähän niitä, mutta täällä katsotaan vaan niinku tämmösiä isoja klönttejä niistä. Meidän tää vuorijuttu taisi epäonnistua ehkä. Niin. Se on varmaan täällä. Mutta tuolla kauempana on varmasti. Mäkin oon ihan super varma. Mulla on vähän niinku semmonen aisti. Tietää mitä se tekee. Niin. Ja sitten tilaa, mutta me ei olla vielä YouTubessa, mutta ihan kohta tullaan olemaan. Niin sitten tilaa tämä video ja sitten katso. Eteen. Tässä tyyli. Kuka tänne, niin tää täytyy olla monta niitä. Tässä on kieloja, mutta joo. Tässä kasvaa kieloja. Eteen. Niin. Katsokaa, niin kuin esimerkiksi tässä on iso tuore tällainen. Mutta ne ei oo niinku kasvoissa. Mutta arvatkaa mitä, tämän varren myös voi syödä. Se tekee tästä erikoisemman. Niin. Ja myös. Me etsitään vähän niinku näitä ketunleipiä. Niinku, että ne on vähän niinku lynteitä, niin ne on helpompaa ottaa. Eikä mitään kynsää otetaan yksikään. Tässä on ehkä niinku tuorein, minkä mä just löysin. Täällä on niinku tämmönen tositasyöt. Mutta nämä pienet tuoreet on ihan keskimäärin souvereita. Niin. Täällä näkyy tämmönen pieni polku. Tässä on aika paljon niitä ketunleipiä. Tyypit muuten. Tää koko video on tehty yhdessä päivässä. Voitteko te sitten tilaa kanavan? Kattokaa nyt, tää on vähän niinku tommonen iso. Tää ehkä aluksi, kun tää oli meidän toka video näissä, niin tää ei ole ehkä niin hyvä. Te ette tuu ehkä tilaamaan tätä. Ui, kato kuinka pieniä söpö tää on. Joo, mutta teidän kannattaa olla kanavalla, koska meidän kanavalle täältä tulee tosi isoja, hyviä kanavia, vähän niinku semmoinen, että meitä suurin vaivata metsä. Niin. Eli metsätupettajat. Täällä on tosi paljon ketunleipiä myös. Niin. Minä ja Teemu tiedettiin, että täällä olisi paljon ketunleipiä. Niin. Tää on vähän niinku Ahveniston. Tuolla on vähän niinku sitä järveä. Me ollaan muuten koulussa vielä, niin me ollaan aika pieniä. Me ollaan hyviä dubettajia, koska me ollaan katsottu monia toisten dubettajien videoita. Niin me ollaan opittu siitä, mitä pitää tehdä videoissa, mitä ei. Joo.
Niin, ja kohta tää on kuitenkin loppuu, mutta sitä ennen me näytetään se isoin sato. Niin, katsokaa, tässä se on. Niin, tässä, kattokaa. Tää on se isoin. Tää on se isoin. Heippa! Heippa.